Lämä viikko harjoittelua tähän väliin ja runkosarjan loppurultistus on alkamassa. Käydään ensin vähän läpi, että mitä on tavallaan haettu siihen pankkiin nyt ton viikon aikana. No joo, ensin muutama päivä huilattiin ja ladattiin akkuja ja nyt on sitten taas palailtu työmaalle ja tehty kova harjoitusviikko kyllä, että pelin puolella niin haetaan niitä elementtejä, kun kevättä kohti mennään, että saataisiin ne pelin isot periaatteet näkyviin ja se semmoinen niin kuin voittava pelaaminen sieltä esiin ja tietyllä tapaa ehkä yksinkertaistettu vähän harjoittelua ja haettu, niin kuin sanoin, niitä ydinkohtia pelaamisesta ulos ja toisaalta sitten fyysisellä puolella niin on tehty taas niin kuin pitkää aerobista ja haettu sitä semmoista jaksamista ja nyt on ollut hyvä paikka sille harjoittelulle. Mutta kaiken kaikkiaan niin pitkää työpäivää tehty, että aamulla aloitettu aikaisin ja pitkälle iltapäivään menty, että työn täyteinen viikko. Millainen vaihe tämä on tavallaan kaudessa? Kuitenkin tosi pitkä matka on jo tultu ja nyt ne hienoimmat matsit on siellä edessä. No kyllä joo, kyllähän tässä semmoinen vähän odottava olo jo tietysti on, mutta tässä vaan pitää olla kärsivällinen ja tietyllä tapaa edetä suunnitelman mukaan ja pitää kiinni siitä, mitä on päätetty ja mitä on pelistä haluttu, kun tähän kauteen on lähdetty. Ja totta kai tuntosarvet pystyssä ja vähän suhteessa muihinkin, että mikä se peli tällä hetkellä on ja millä pystyy pärjäämään. Et semmoista vaan tiivistä työntekoa ja suunnitelman mukaan tekemistä, niin kuitenkin semmoinen pieni kutina jo vatsassa siitä, että et kevät lähenee. Loukkaantumistilanteesta muutama sana. Eronen huilas muutaman pelin tuossa loppuun ja mikä siellä on tällä hetkellä tilanne? No nyt on ihan hyvä tilanne, että molemmat on taas joukkueen mukana harjoitellut tämän viikon ja näyttää ihan lupavalta ensi viikkoa ajatellen, että Ives on edelleen sivussa ja mutta muuten on ihan pakkakunnossa. Niin, seuraavia viikkoja aikana on 3 pelin viikkoja 2. Millaisin ajatuksin niihin? No joo, meillä on tietysti hyvä kaula tällä hetkellä tuossa pisteiden valossa. Mutta että 10 peli on aikaa vielä punoa juonia, sitten kun ajatellaan playoff-vaihetta. Ja jokainen peli on tässä vaiheessa kautta äärimmäisen tärkeä. Ja nyt pitää pystyä vakioimaan se oma pelaaminen ja löytää, niin kuin äsken sanoin, jo tämän viikon harjoittelusta, niin löytää ne isot periaatteet ja niiden vahvistaminen jokaisen ottelun aikana. Ja semmoinen niin kuin kova työnteko jokaiseen otteluun, niin kuin valmistautuminen sun muut, niin se on, mä näen, että se on parasta mahdollista valmistautumista myös siihen, että se pelaaminen on voittavaa myös playoff-vaiheessa. Hyvä. Kiitos, Lämä. Kiitos.